Joo, sit äänet varmaan toimii, jos pistäis päälle nämä mikit. Ehkä vähän noloa tietysti puhua yleisölle ilman, että kukaan kuulee. Siinä oli semmonen puutarha tuolla alakerrassa, niin mukaan mennään sinne seuraavaksi. Jaha. En voinut käyttää tätä. Ehkä huono reitti, mutta ei voi mitään. Tässä vaiheessa mä tyydytän vain harhaisuuteni tarkistamalla, että lähetys toimii varmasti. Menee myöskin nauhoitukseen. Jäi hidastelemaan, niin... Hirveän pahat myrkytykset tästä. Sitten vielä oli kolmasta. Ja lähtee tuo potkukin. Noin. Avas sen verran puolustustani. Jos pysty lähtee menoksista. Mistä ne deftiin pääty? En muista kyllä. Mulla on 10 000 sieluja. Nää mulle varmaan pitäisi tehdäkin. Tietysti hukata ne tällä hetkellä. No, se on elämää, tai siis kuolemaa Dark Soulsissa. Tuli... Ai... Yeah.
kotipaikan tänne. Ja tämän jälkeen mä painun tonne pohjalle kattelemaan. Siellä on joku pomotappelu kanssa, niin varmaan sitä pääsen hieromaan tänään. Katson tällä hetkellä itse asiassa karttaa. Joo, se on Dark Root kaverina, mihin me ollaan menossa. Sen jälkeen kyllä en tiedä, että mihin pitäis mennä välttämättä. Mut ei se mitään, otetaan asia yksi kerrallaan. Otetaan asiat niinku sellai vastustaja kerrallaan. Tuolla oli eläviä kasveja ja joku tappelu tuolla pohjalla. Täällä näin. Niin. Lähetään siitä liikkeelle, että näytetään täällä kaikille mistä kanavissiin. Eipä sitten voidaan miettiä. Mikä on järkevä ratkaisu sen jälkeen? Tai ei järkevä. No. Tää luuttia meni sinne. Pimeäkona pelailu muuten kans. Väärä nappi. Niin, on pelailu Conan Exilesia. En muistelu, että miten se menikään taas. No on kyllä pidempi kantoma kuin mulla näköjään. Enää miten hyvä. No, ehkä mun ei tarvi nyt hypätä. Toista. Kerrankin oli oltiin tosiaan niinku rehellisiä. Osa näistä on vaan niinku ihan puhtaasti valehtelua. Ketä on lukittu jotenkin? Oh,
B-pohjassa, sitten nyt saaksin painaa musiikkaa. Niin. Sitten se näköjään hyppää. Niitä, mistä kaikki on ihan hulluna näiden perään. Mitä mä en ole vielä tutkinut. Vahva ehkä. Jos mä vilkasen tota sinne ensin. Se yksi ovi oli lukittu jotenkin. Niin mun varmaan tarvii jotain tehdä, että saa sen auki. Locking with some cap contraption. Eli tarkoittaako se nyt sitä, että mun täytyy... Ajattelin siis ääne, täytyy hakea joku avain vai että vetää vipua. Musta tuntuu, että se olisi enemmän niinku vivun vetämistä. Uskot näköjään tykkää pysyä kuolleena, mikä on ihan hyvä. Tuosta pääsee ylös ja alas. Selvä. Sen lisäksi tonne pitäisi jotenkin päästä. Tuo on vähän niinku vinkki, että täällä on jotain. Pelaaja pääsee niinku ihmettelemään, että miten se ihmeellistä. Ei kyllä tää hirveesti hyty. Sun ei varmaan kannata hypätä. Tässä on ainakin vedetty niin. Tää oli se väijytys. Ja okei, mistä vuoli on tossa? Okei, eli se... Jäkälät vaan mukaan. Taas.
Täällä on joku infernaalinen pomo varmaan vastassa. Hyvä. Missä on hyökkäys? Missä on hyökkäys? Okei, tosta näköjään pääsee takaisinkin. Ei tullutkaan vielä pomota. Try attacking. Miekalla kaadetaan puu. Kuka on muuten rikki tää mun aseeni jo? Alkaa muuten olla vähän heikossa hapessa. Tämä miekka, kun mä oon jatkuvasti käyttänyt sitä. Varasin vaan käyttöön. Näköjään kannatti sittenkin päivittää sitä longsordia. Niin sen voisin loppuun asti päivittää, koska jos mulla on ylimääräisiä sieluja. Mikä ihme toi on? Lentosammakko. Jos on lento-oravia, niin on näköjään myös lentosammakko. Täytyy käydä sen sepän luoneen ja korjauttamassa omat aseet. Maat pian. Täytyy varmaan 4-5 tonnia hommata tota expaa ennen kuin se. Jaha. Iso poika. Beware of mimicry. Miimejä jossain. Aha. Nyt menee niin hitaasti alaspäin toi myrkytys, että todennäköisesti niin 2 kuloa jäljellä en välttämättä selviä. Tapaisin mun täytyy korjauttaa mun aseeni.
Mä oon sen verran pihiä, että mitä rupeen niinku myrkytyksen poistoja tähän hätään käyttämään, ei oo ihan oikeesti pakko. Well, hello again. You seem to be doing all right. Need anything forged? Ai niin, mä en ehtinyt käydä siellä. Joo, olisi pitänyt ensiksi mennä nuotiolle, koska nyt mä oon väärällä nuotiolla. Eiku en oo näköjään. What? Kuvittelin, että mä... Okei, selvä. Mä oon sinne niinku kellariin pistin itteni nuotiolle, mutta... Hollowit ei taida olla hirveen hyviä asiakkaita. Aika jännä, että mä spawnasin tänne sitten, vaikka mä olin täällä itteni nuotiolla pistänyt, mutta se, että minkä on edellisesti... Oh. Nyt täs puhua saman aikaan kun pelaa. Niin, että siis se, minkä on edellisellä kerralla niinku sytyttänyt, niin sinne spawnataan tai jotain. Tämän takia on pidempi miekka käytössä. Et jos mä arvioin sen vähän väärin ton etäisyyden, niin siitä ei tule välittömästi rangaistusta. Jonkinlainen mahdollisuus jopa osuakin. Eli ne on miimejä, jotka naamioituu vaan niinku... Joksikin... Okei, täällä on lisää patsa. Oh.
Saattais olla ehkä fiksua siitä se syntymispiste nyt sinne alakerralla. Riittää. Right. No pitääkö se oikeesti nyt kindletä sen? Okei, ne känkkäs mutta. Pääsi purenemaan. Okei, tämä oli kosto. Älä
Joo, mulla loppu stamina juuri sopivasti, niin... No, oppii eikä kaikki. Tai joka kuolemalla oppii kai jotain muuta. Omia virheitä tässä näin. Toi on ihan blokattavissa kuitenkin toi. Jos tossa olisi oikeaan aikaan blokannut, niin se ei olisi tullut niinku hirveetä damakea. Interrupti taas mut vaan ja sitten mentiin. Aivan turhaa se tekee tossakin. Se stakkeroi mut. Ymmärrän joo. Tämmönen mekaniikka. Onhan toi vähän niinku törmäis... tommoseen niinku keskirastaaseen junaan, että et ihmekään jos se stakkeroi. No nää puskat on nopeempia, ne puskat ensimmäisenä. Saa ilmaisia lyöntejä sitten just nostaa kerron, eli älä ota osumaan. Tarinan opetus. Semmoista paikasta, missä ne vois käyttää niitä ylivoimaa mua vastaan. Mitä oikein on nättiä.
niitä rouvata taakse. Aa! Estääks toi kirous? Onks toi kirous, joka estää mua rouvaamasta? Se muuten taitaa olla. No. Oppii jatkuvasti. Ei mikään, että mä kuolen. Taisin vahingossa niin kuin alussa tehdä periaatteessa oikein. Oh. Silloin vaan lähdetään siirtymään tekemään. Stamina. Jännä juttu alussa tuntuu menevän niin kuin hyvin ja sitten niin kuin rupeaa toistamaan ehkä virheitä ja se kertautuu. Jännä juttu. Rehuudet ei oikeastaan yhtään auta tätä tilannetta, että tässä onkin näin missä taas sitten noin on. Tosin mä käytin voimakkaampaa asettakin kaiken lisäksi. Se on tietysti pysyä kaukana. Päättiin tulla kohti. Joo. Eli mä oon täysin hidastettu.
Ouch. Nyt. Nyt tuli välipalaa. Tää on vähän huono paikka taistella. Lähetkää sun ongelma. Tapa se ennen kuin se kiroosut. Joo. Hirveesti kannattais. Niche witch. Here. Here. Ilmeisesti tappeluun, tai sitten se taso jatkuu siellä. Mä olin jo valmis tappeluun edellisellä kerralla, mutta... Tostahan vois vaikka juosta noitten ohi. Se sä teemme juurikin niin. Siinä tapetaan vanhat tutut.
muuten lyö tosta kivestä läpi, huomasin vasta nyt. Mikä on sillä niinku, että äärimmäisen epäreilu. Joo, älä oleta, että se on kuollut. Mä oletin, että se on kuollut ja en lähtenyt painamaan viimeistä lyöntiä. Mehän saatiin jotain kamaakin jopa. Elitechnite-helmi. Seitsemän. 15, 18, 15. Se on parempi. Tää olisi parempi. 11,7. Se on raskaa. Jaa. Enpäs muuten tiedä. Mun mielestä tää liikkuu vielä ihan kohtuu. Okei, heti tulee fat trolli. Eli 14. 15,2 kiloa. Pystyy vetäsemään. Tuossa se itsessään näkyykin. Equiplody on 29,6 kautta. Eli se on näköjään, kun 50% ylittyy, niin sitten se rupeaa tekemään fat rollia. Näin mä. Ja se riippuu itse asiassa varmaan koko romun määrästä, mitä on. Tää... Mielkät ei ole niin paljon. Tuo on 3-kilonen. Tää on 6-kilonen, mutta se tekee... Ja, okei, selvä. Ilmeisesti miekkojen paino ei siis vaikuta. Tää on 4-kilonen. Se olisi kai ihan hyvä, jos mä saisin... ...koko setin päälle, niin sit olisi... suhteessa enemmän. Se on nyt fat rolli vai? No se taitaa olla fat rolli. Kaksataa grammaa liikaa. Vaikuttaako kiilpi?
itseensä vaikuttaa. Painoo. Sammakko, tai paholaissammakko, miten se haluaa sanoa, niin on hoideltu juomatauko. Sitä ei haittaa, että me sytytään sen sielulla niinku nuotiin palamaan. Pääseeköhän tosta johonkin? Saattaa jopa päästäkin. Jos mä juoksen karkuun, niin saako se... Näin mä. Loitsussa on kantomatka. Okei, eli se vaikuttaa välittömästi, kun mä oon sen lähellä. Jossain määrin. Olis voinut osua. No okei, okay. Ei konnektoinut, niin turha valittaa. Tää voi käydä. Muutettiin aika kaukaa kyllä, mutta... Sammakot varmaan hyppii taas silmiin. Tää ainakin tulee sinne. En tiedä mitä tämä vihreä tavara on, mutta... kuitenkin. Joo, toi täytyy ainakin saada.
tuosta pääsee jonnekin muuta. Ihan kohtuullisesti noita silmoja näkee. Joo. Me ollaan tässä nyt. Susi sormus. Pois. Eli pois on siis toi... Eli kuinka helposti mut saadaan niinku stalkeroitua. Itse asiassa ei mikään huono löytö ottaa huomioon, että... Jaha, joku päätti tehdä päättää päivänsä tässä. Ja kuiluu. Joo, ei mikään huono löyty. Toi on huono löyty, tämä kaveri nyt tää. Tämä kaveri on tosi hyvä. Se on tullut niinku sieltä ihan alhaalta mun perässä. Niin vähän ehkä vähemmän tulee stalkeroitua. Ehkä. Kaikki on aina numeroista kiinni. Mä haluan sen mun sielut takaisin sen takia. Yritin hyppyä ja myös. Yhden tason grindata sen sitten mennä kattoon sitä, että minkälainen pomo siellä itse asiassa on. Sehän ne vaatii niinku parikin pelikertaa ainakin, että pääsee kiinni siitä, että mitä se on. Mä haluan etäisyyttä, niin tää voi olla niinku... Saattaa tulla se yksi niskaa. Olisikohan toi tarpeeksi taso? No. Oliko toi ensintään juo parannusjuomia?
mitään mielenkiintoista tässä. Okei, 5229. Ei muuten hirveesti tarvitse sieluja niin siihen, että tulee uusi leveli. Jopa aseisiin vaikuttaa. Endurance taas on stamina. Strenakin auttas. No, varmaan nostaisin nyt strenaan kuitenkin. Perusteena se, että niin tosiaan endurance vaikuttaisi tuohon painoon ja staminaankin näköjään, mutta strena on ihan lyötyy vahinko. No, yksi piste, ei kyllä hirveästi. No, se voi olla niinku sillai elämän ja kuoleman erotuksena, niin mä lähden tästä jolo. Näistä vedeksistä pääsee eroon näköjään kovinkaan helpolla. Paljon kuolleita pelaajia. Okei. Tää on ampumis. Thank you.
tää on ilmeisesti jousulla vaan pitänyt tää hoitella. Missähän on kauppias ihan oikeesti? Hirveen matka kauppiaan luokse. Sanoisin, että mä joudun kuitenkin todennäköisesti niinku... Tarvii niin ilmeisesti niin kyllä melkoisen vasan sitten taas ottaa nuolia. Loitsimaan vaikka saakin taikasalla. Kuinka tylsää. No niin hetkinen, missäs? Kauppias oli siellä alakaupungissa. Alakaupungissa. Se oli mun mielestä, siitä oli... Niin se Firelink Shrine, niin siitä oli... Siitä taisi olla toi... Oiko... Polku. Hyvin. Eli Firelink Shrinein kautta vai... Semmonen vahva ehkä.
Joo, kirkkoon ja siitä hissillä alas. Hirvee matka. Uhu. Somebody rang the bell. You never give up, do you? I don't know how you do it. Well, don't stop now. Only one more. But it's going to be suicide. Oh, dude. Tämä vie skeletoneja täällä. Täällä tänään. Ja rottujolta saa ihmisyyttä. Se taas jossain täällä. Oh, there you are, dearie. I have moss. Now dish up some souls. Hey. No, nyt mulla on itsekin löydän noita. Sitä kannattaisi lähteä yrittämään. Sataseitsemän nuolta. Riittääkö se?
En usko. Miten me hommaa melitään? Väijytys ei oikein onnistu, jos kaveri tulee väärästä. Aina niin ihania. Siellä alakerrassa kyllä tuli aika hyvin, jos ne sai tapettua, niin ei ollut mitään nyrkillä tapettavia nää. Mä tulin tänne, missä on koiri. Mä taas näitä... No, koska se oli lähellä kauppiasta. Tonni 400. Oli ainakin se konkkaronka, mikä kannattaa pitää hinnan. Todennäköisesti nekromantikko toi velho. Taistelutaktiikka. Edetään hosuen tuolla noin niin soihdulla ja toivotaan, että joku syttyy tulee. Se on kuuluu Olympia-liekin kantajasta innostunut vähän liikaa. Se on niin 600. Ajattelin, että miten tuota alta mielenkiintoinen partikkeliefekti toi. Se on joku puffi, mikä mulla on päällä. Hudissa näyttäisi olevan joku puffi. Panssari ylös. Joku. En tiedä. En ole ihan vielä niin hyvin tietoinen tästä pelistä, että tiedän kaikki toiminnot ja hudimerkinnät ja muut semmoset.
There you are, dearie. A pleasure to see you again. Come again if you please. Tää on 45. Laita vampuasi enemmän kuin tuon 45 kyllä, koska tämä todennäköisesti saattaa ottaa useamman yrityksen. Tarempaa joukka. Made it back unscathed. No, tuli pommeja. Noikin saattais olla ihan itseensä käteviä. Oh, my guest, I will be departing with. So, I'm afraid it was a... You look awfully raggedy. Times are grim. The least you can do is look sharp. Don't you dare meet my lady like that. You might scare her off for good. You are undead as well. Then we've no time to fraternize. I have my mission and you no doubt have yours. We must not let this curse overcome us. Jaha, mikähän tehtävä tämä on. Oikeesti kukaan muuta nuolta mä tarvitsen. Kärmi otti jotain paristaa. Vähän niinku kaikki mahdolliset niinku ideat tota pomotappeluista kaatamista tähän peliin nyt sitten. Sit toi tuntuu vaan siltä niin, että esimerkiksi se Capra-demoni, iso tyyppi pienessä tilassa, sulla on portaita alas, mistä sä voit hyppiä. Siihen tulee vähän vertikaalisuutta. Aika selkeä juttu, että niinku mitä siinä haetaan.
on hyökkäykset edelleenkin vähän liian kaukaa. Se on parempi. Se satasen per puska tuolla. Yleensä auttaa kans, jos mä lukitsisin kohteen. Meinasi hypätä alas tuosta. Mun mielestä noista isoista kivityypeistä tuli alakerrassa ihan hyvä määrä sieluja. Kirous näköjään vaikuttaa, jos menee kovinkin lähelle. Se on sellainen, niin kuin, että enpä ne enää liikkukaan tuosta. Tän takia mä siirsin tän syntymispaikan tähän näin. Purplemossi ainakin tulee tästä kohtaa, mutta sitten ihan kiva. Peli syöttää niin kuin tiettyjä elementtejä. Tonne 600. Nyt tämän kaverin kanssa olisi kiva harjoitella vaan. Näköjään, jos mä yritän dotkettaa taaksepäin, niin se yksinkertaisesti vaan niin. Noniin. Niin tässä tilanteessa vaan niin takapakki. Niin paljon kuin pystyy. Etäisyyttä kaveriin. Kävin liian rohkeen. Tää oli niin kuin ihan siitä vaan. En pelannut taktisesti. Mä en olettanut, että se blokkaa sen, mutta tietysti nyt loogisesti ajatellaan, niin joo, totta kai. Ilman lukitusta.
kaveri. Noniin. Tietty aika, kun se toimii, niin kokeilla tietysti, niin okei. Painoin rollia taaksepäin, niin se itsensä heilahtaa siinä vaiheessa. Tää pelihahmo, eli se voit suistaa sitä lähtemästä pois. Tähän peliin pääsee, niin sitten tää toimii aika kivasti. Ja tossa on yksi. Mä oon taistelun aikana itse asiassa hukannut itseäni etumista. Mistä pääsee? Tuosta pääsee pihalle, mutta täältä pääsee hakkaamaan lisää porukkaa tuohon tonne alakertaan. Ei ollut potioneita enää jäljellä. Kerätään sielut.
ei mennyt kyllä vahvaa. Näin jäljellä, että ei siinä muuten mitään, mutta todennäköisesti en voita, niin ei muuta kuin kauppiaan juokset takaisin. Tässä nyt kestää jonkin aikaa matkustamaan ympäriinsä. Näytä vaan mulle sun selkäsi. Hyvä tarvitse. Miekkaan juokseminen on myös toinen.
Noin. Nyt. Eli pitäisikö mun päivittää asettakin? Jotain 700-800 nuolta tällä hetkellä, että riittäisiköhän se. Joo, sitten 870. Riittäisiköhän toi. Mikä täytyy seuraavaksi kerätä jousen päivitykseen rahaa. Mä en oo lähtenyt tästä liikkeelle. Mikäs toi on? En tiedä, mut se kuolee silti. Kaksi ihmisyyttä. Kiitos. Kiitos kai sitten. Nämä kaverit on vielä kuolleita täällä. Selvä. Täällä on näköjään tämmösiä pikkutapahtumia ja muuta tällaista mukavaa niin pelin aikana, että niin. Ja se toisen pelaajan raidaaminen on myöskin ihan mahdollista, että eräänlaisia niin moni, tai se on, tää on moni peli siis, mutta jokainen yleensä tekee omaa juttua. Paitsi sitten, että voi vierailla käydä vieraissa. Well, hello, what you seem to need any? Sipa jousta. Titaniittiä 200 sielua. Eli tuon parantaminen ei välttämättä olisi mikään mahdoton operaatio. Vaan ihan varmaan ihan kannattavaa siinä vaiheessa, kun aletaan puhua pomotappelusta. En tiedä, mitä tuossa äsken kävi. Ja näitä kavereita saattaa sitten saada sitä titaania, niin
Noin. Tätäkin tulee näköjään ihan hyvin kohtuullisesti siellä. Tuosta tasan tarkka kupi on nopeampi. Ja täällä on tätä keihäsmiehiä, mitä mä inhoon kaikista eniten. Näiden kanssa voi harjoitella näköjään tuota swipea. Joo, ei kannata ottaa juomatauko mun edessä. Vähän kovempi. Tai oli. Painotus menneessä aikamuodossa. Tunni 400, saisikohan tuolla jo jotain. Todennäköisesti liikaa nuolia ja liikaa varustautumista tähän pomoon, mutta kun mä en viittisi oikeasti sitä tilannetta, että mulla loppuu niin kuin olisin voittanut, mutta mulla loppuu nuolet ja ainakin se nopeuttaa vähän niin kuin, tuota voittamista, jos sitten on paremmat asiat. Olisi kiva niin kuin periaatteessa ainakin tehdä niin kuin vahinkoa vastustajaa. Periaatteessa ainakin. Titaniittisortit, niitä tipahtelee vähän harvemmin. Niitä voisi vielä grindata. Se plus vitosen niinku jousen erot vs. Thank you.
Musikaalia 90. Itselle 100. Periaatteessa tarvii muuta kuin ehkä varoiksi. Nyt ei tullut tipahtanut titaania. Tästäkään tältäkään ei tipahtanut. Portaikossa olisi vielä yksi. En tiedä mikä toi oli, mutta näytti siistiltä. Hetkinen, seurakunnan jälkeen oli yksi vielä ihan tuolla toisessa päässä yläkerta. Ketältäkään ei tapahtunut titaan. Se on harvinainen. Se on hyvä hauska, kun nää jumittuu toisille. Tällainen Conan barbaarikunta itseasiassa tää koko seurakunta. Sankari menee vaan ja pistää hirveen kasaan. Pataa. Ei kun sen ei tipahtanut. Voi pehmeä. Kaveri pistetty purkkiin.
tynnyriin. Kyllä me taidaan saada sen vielä. Menee hajuttaa. Oma varmaan juttu. Parin nurkan takana se yksi tyyppi. Tässä on vaan näitä keihäsmiehiä välissä. Tuli ihan tuuri. Mä luulin, että se kuoli, mutta se nyt kuoli vasta tähän toiseen. Joo. Ei mitään erityisen hienoa. Eikä siltä tipahtanut näköjään mitään. Nyt ne joutuu ostamaan sitä. No, ehkä meillä riittää varaa. Plus neloseen saa sen jo lyhyt joosen päivitettyä. Se on todennäköisesti tuhlausta, mutta niin... Mä nyt en halua ottaa riskejä. Tai siis... Riskiähän tämän pelaaminen on jatkuvasti, mutta että jos joutuu uhka pelaamaan, niin niitä omia niinku oddseja voi vähän ehkä haluta päivittää, parantaa. Nelosen jousi. Se on tosin ihan perusjousi, lyhyt jousi.
Ouch. Mä järisi. Kuu järisi minua, tai pensas. Lievästi kirjoittu pensas. Tästä piti matkalla vielä hyvin mahdollista, että joutuu tappamaan. Se oli näin nopeeta. Joo. Okei, eli täällä tästä sai tämän pois. Jos otan hittiä, niin kannattaa vaan yksinkertaisesti niin opettaa tähtääminen ja hiilata ja sitten thank you.
3. Joo. Tää on vähän ehkä... Sanotaan vähän happusampi tää. Tämä nyt vaan täytyy tottua tähän. Mutta... Tähän väliin voisin sanoa, että tämä on niin Dark Soulsia ihan tarpeeksi tähän hätään.